Joo, nyt onnistui hyvin tämä viili. Tässä tuli tosi hyvä. Näytä vähän tätä viskositeettiä. Tämä maistuu ihan suomalaiselta viililtä. Erittäin hyvää. 9 tuntia jättiin pöydälle ja sitten lopuksi jääkaappiin. Sitten tuli oikeana. Ekaksi mulla oli melkein 2 vuorokautta, niin se tuli pelkkä juustoklöntti. Mutta sekin oli vielä tuore, että pystyi niin kuin jatkamaan sitä ja tekemään toisen satsin. Tätä pystyi jatkamaan niin kuin loputtomasti tietenkin. Tää ostaa uusi maitopurkki, niin voisi tehdä toisen satsin. No niin, huomenta vaan kaikille. Tervetuloa uudelle videolle. Tämmönen happeningi näin sattunut tässä. Ihan niin kuin pyörinyt vaan unissa se on sängyllä, niin mennyt tuosta keskeltä halki. Iso norppa pyörii, niin se on sellaista joskus. Kyllä se on aika korjauskelpoinen tuo. Tämmöistä sekundaa. Tai ne filpparit sen jotenkin korjaa, en minä. Yeah, let's go, swim. Joo, hyvä sää täällä Darwinin rannalla. Täällä on ollut vissiin vähän tuulta, kun noita kookospähkinöitä ja oksia sää aika paljon. Hautaavat tohon. Tämmönen on meno. Niko! Kerran. Kali kädessä, tai hyvä sujuma filippinä tämmönen kali. Vähän niinku limpparia. Tässä Darwinin keskuspuissa muuten on tosi nätti tämä auringonlasku tälle, että vuorien taakse laskeutuu tässä. Tässä on tenniskenttää ja tämmöstä. Joo, me mennään nyt tonne Dumaguetteen, Boulevardille, penskojen kanssa ja Aisa tuolla takaa. Parana. Tosiaan täällä bensa-asemallakaan, niin ei tarvitse itse tankata, vaan aina on... Tai oikeastaan ei saa itse tankata, että aina on apua saatavilla ilmaiseksi. Joo, mehän käytiin siellä Dumaguetessa, mutta ei tullut ostoksista mitään ja ei mitään Boulevardilla, mutta käytiin Eaterissä syömässä ja sitten tultiin takaisin Darwiniin, niin että oli lapset sen verran hankalia. Mutta nyt on seuraava päivä ja noin. Ei kai tässä. Ollaan siellä Darwinissa taas siellä Caesarissa, kun tuli sähkökatkot se aamulla. Yllättäen kuului semmoinen pamahus. Olisiko se joku Transformeri pamahtanut siinä, joku muuta. Ja... Mutta ollaan tällainen aikaisessa, ei vielä auki tää paikka. Ja sitten... Kyllä tätä kohta saa jo aamupallaa. On täällä Filippinä sen verran kuuma, että kiva olla täällä rannalla sitten, kun on sähkökatko. Joo. Kyllä tuo kohta tuosta aukeaa varmaan. Ollaan niin aikaisessa täällä, kello on vähän päälle 7, että täällä on delfiinejä tähän aikaan, tai 6-7 aikaan, niin Babe, where are the dolphins? They're swimming there. Ah. Niko, kana hanka i mun kar. Okei. Täällä on kyllä hyvä sää. Tuossa pitää käydä pulahtamassa. Tänään meidän pulahtaa. Tuli saa puhetta Aisan kanssa. Tää ranta on paljon parempi, mitä on rannat tuolla Palawanilla. Tässä on koralleja ja erilaisia kalalajeja paljon enemmän. Siis puhun Puerto Princesasta, en puhu mistään El Nidosta nyt. Tämä on tämmönen köyhän miehen paikka tää Darwin. Tää no, saa täälläkin rahaa kyllä tulla, että ei siinä huippuresortteja, että se ranta täällä. Jos tää on delfiini nyt hyppäisi, niin näkyis kyllä tänä kilometrien päähän. Eipä näe. Siinä meni muutama Red Horse eilen joillakin. Itellä meni vaan muutama ollut, että 3 päivää nyt ottanut hirveästi. Kumma homma. Niin aina kun herään, niin pari tuntia sitten opiskelee, että nyt on paras aika päivästä siihen. Eli ei muuta kuin vamos.
No niin, tuli aamiainen pöytä, eli amerikkalainen aamupala, American breakfast. Siinä on mangoa ja täällä on muuten maailman makeimmat mangot täällä Filippiineillä. Jopa 20% sokeripitoisuus ja pekonia ja hash browni. Eli se on tehty perunasta. Joo, tällaista. Joo, tää on ihan kiva tämmönen 5 € aamupala, sisältyy on kahvi tuohon 5 €. Ja miten on mangot syödä, niin ihan viilelty tolleen. Se voi joko kääntää niin tällä tavalla ja syö niin siitä. Sitten käyttää lusikkaa apuna, niin ei sotkeudu naamasta. Nyt on syöty, niin takaisin opiskelemaan tätä uuden työpaikan onboardin näitä videoita ja papereita. Täällä on hyvä rauhallista, hyvä netti, Starlink. Hei Doki, mä vihaan sua, pieni chihuahua. Pienempikö nää kissat täällä menee, kun tämmönen pikkurakki. Ettei ihan koko päivä mene tämmösen opiskeluksi ja työnteoksi, niin pieni välibreikki tässä. Eli baby back ribsejä mulle. Ja sitten lapsille kanaa ja ranskalaisia. Bon appétit. Jaa, siinä olikin noin 2/3 läskiä tässä lihapalassa, mutta menee se kuitenkin. Ja kaikki ateriat, ne yksikköhinta 5 €, että ei silleen paha. Tultiin kämpille takas, mutta joo, se on komia irtokoiraa, että me ei oikein tiedä kenen koiria nämä, että se on kaksi tämmöistä hienoa, hyvässä karvassa tämäkin, tosi kilttikoirat. Mennään tuohon ulos vaikka näyttää. Joo, siellä on tuo toinen. Noniin. Okei. Okay. Ei ole kaulapantoja. Babe, whose dogs are these? Ah, okei. Okay. Sitten on kaksi saksan paimenkoiraa tuossa. Nyt aitaa vasta näitä aiksi kolme itse asiassa. Täällä pilppareilla on tosi ärsyttävä tapa, kun täällä on pieni häkki tuolla. Näyttää. Pienessä häkissä pitävät noita toisinaan, niin se on kyllä ärsyttävää. Tää on ollut vuorilla pari vuotta nyt, niin tää on itse asiassa keräilyharvinaisuus. Tää on tehty vuonna 1959 Japanissa, Jatskihara. No, yksi kieli puuttuu tässä epävideossa kuin mikäkin. Niin, mutta tää on siis tosiaan keräilyharvinaisuus Japanista vuodelta 59. Ei tämä on niinku kallis kitara silleen, mutta näitä ei tehdä enää sen 60-luvun jälkeen. Niin. Että tämähän tarvii ihan täyden kunnostuksen niinku tämmösen maalipinta ja sitten rotaation pikkupaloja tosta. Mutta kaikki on kyllä korjattavissa tässä ja elektroniikka toimii. Montako vuotta on 59 vuodesta nyt? Niin mä oon sitä yrittänyt myydä täällä Facebookin marketplacessa, mutta täällä kaikki vaan kyselee, onko saatavilla, joo on, ja sitten alkaa tuo lowball puoleen hintaa tai jotakin, niin ei jaksa nyt paikallisen kanssa alkaa linkaa näistä pikkurahasta. On varmaan pian itsellä joskus kunnostaa se. Tänään. Tervetuloa videon lopuksi tarina-aika, niin mun vaatimattoman YouTube-studion täällä Darwinissa. Tässä on mun tietokonepöytä, siinä on mun tuuletin. Siinä jääkaapitissa voi olla kylmää kaljaa tai limua ja boss chair ja siellä voi kokat. Kaikki löytyy. No niin, täältä Darwinista. Hyvää iltaa. On varmaan fubu-paita päällä meillä kaikilla isolla miehillä on Filippiineillä. Eli fubu, kanalainen brändi tai amerikkalainen. Mutta se on myös takalogin slang, joka meinaa papaeroa. Eli semmoista poikaa, jolla on monta tyttöä. Mutta mä saan tässä kuulla vasta ihan viime viikkoina, että Amerikassa meinaa vähän eri. Mutta kuitenkin, mulla ei mitään muistiinpanoja tässä, niin mä ajattelin, että mä vejän vaan tässä lonkalta nyt viedä tarinaa, että mitä tässä on tapahtunut ja tämmöistä tulevaisuuden suunnitelmia. Niin ensinnäkin, täällä on hirvittävästi onnettomuuksia. Viime videollakin sanoin, että 7 kaverilla tai tuttavalla on ollut onnettomuus täällä. Mutta nyt ei, kavereilla ei ole ollut montava viikkoa mitään onnettomuutta, mutta sitten näillä
filippiiniläisillä on ollut, että ajanut tuolla kaupungilla, niin yhtenä päivänä viime viikolla näin kaksi moottoripyöräonnettomuutta auton kanssa. Moottoripyörä tuli tielle ja sitten se moottoripyörä ei huomannut, että se auto tulee siitä. Siinä meni korealainen tyttö nuri. Kaippansa selvisi. Ja sitten meni takaisin Darwinin Dumagedestä, niin alla Bambu-restaurantin eessä, niin olin mennä autolle, niin kuulin kolauksia kattoon, niin auto vetää uukkaria, semmoinen SUV vetää uukkaria ja katumaattori, ja sitten moottoripyöräimme on valo ja törmää siihen oveen. Tää on aika tyypillinen. Ja sitten se äijä makaa siellä maassa. Ja takamatkustaja oli vähän pienempi, nuorempi kaveri, niin siinä moottoripyörässä, niin se istui siinä, että se oli ihan ok. Mutta se tajuttomana se vanhempi äijä ilman kypärää siinä edessä, niin väkijoukko kerääntyy siihen. Ja mä silleen, että pitäisikö mennä siihen. Ja kun mä, että en saatana mene, että onko. Voi tulla seuraamukseen ja mulla on perhe ja kaikki, niin mä sanoin sitten tälle ravintolan tarjoilijalle, joka siinä ulkona myös katsomassa, kaikki kattoo vai kuvaa, sanoi, että käännä se äijä kyljelle, että se on nyt selällään, että se voi nielosta kielessä tai oksennuksessa, niin sitten se kuiskaili niille filippiniläisille tarjoilijalle, että niin, että käännä. Tuo ulkomaille sanoi, että kannattaa kääntää. Sitten ne vaan, että ei. Ja sitten tarjoilija tuli mulle, että ei me voi koskea siihen ennen kuin poliisi tulee. Näin se on täällä Filippiin ja itse asiassa on laki täällä, miten on paikallista sanoa mulle, että ei saa koskea kehenkään ennen kuin poliisi tulee. Täällä ei ensiapua anneta missään. Ja siitä tulikin mieleen, että kaikki edetään oma onen nojaan tietenkin niin pitkäksikin aikaa ennen kuin poliisi tulee, riippuen kuinka nopeasti tulee tai ambulanssi. No, kyllä mä ulkomaalaisia auttaisin, mutta valitettavasti voi tulla niin kuin rahasta kyse, jos filippinen se auttaa jotakin sattuu, ja se kuolee vaikka tämän kääntämistä. Voi syyttää mua sen. Ja sen takia me menemme siihen, mutta niin. Tänään oltiin siellä Darwinin rannalla, niin sitten Ariana oli siellä rannan leikkimässä, ja sitten siellä lapsia siellä uimassa, filippiniläisiä. Ja Aisa siellä oli parinkymmenen metrin päässä syömässä kanaa ja tätä ranskalaisia. Tosi nälkäinen nainen oli mulla siellä ja katteli kokea Arianaan siellä. Mutta sitten siellä oli joku lelu siellä vedessä. Ja lapset leikki, niin Ariana juoksi sinne veteen suoraan päätä. Että se meni niin, se on aika syvä se tai kun metri menee siihen vedestä eteenpäin sitä rantaviivasta, niin se alkaa niin syväksi, että 2-vuotias jo niin menee pää yli se vesi. Niin sitten se oli suoraan niiden filippiniläisten lasten vieressä, jotka oli jo tuommoisia niin parhaista teini-ikäisiä. Eikä kukaan tee mitään. Että Ariana ei mennyt veen alle, mutta se oli jo tähän niin kaulaan myöten. Ja sitten Aisa sai sen sieltä kannettua pois. Mutta ihmiset kattoo vaan. Ja sitten filippiniläiset lapset ei tee mitään, että ei täällä opeta yhtään mitään kellekään ensiaputaitoja tai tämmöisen hätätilanteessa auttamista. Siellä itse asiassa tuli kommentteja näiltä perheiltä siinä rannan ympärillä, että Aisa osaa visajaa, että joo, elää nuista välitä, tarkoitti Aisaa, että Aisa ja Ariana, että älkää nuista välitä. No joskus pistää kyllä vihaksi täällä asuminen, että niin kuin, ihan suoraan sanottuna niin kuin, ihan vitun tampiota tämmöistä meininkiä. Mutta tämän kanssa on elettävä, sitä ennen on päädytty ja sitten pitää vaan varautua tämmöisiin hommiin. Että kaikki on itse kiinnittävä turvallisuus lapsille. Ja mitä mä siellä Darwinissa sitten, niin mä sanoin, että mä olin opiskelemassa ja sitten aloittelin sitä uutta työhommaa, niin opiskelin siikkualia. Semmoista data-analyysikieltä, että vähän niin kuin kirjaston täti hommaa opiskelin siellä, että miten tehdään järjestelmiä, niin kuin datasysteemejä, database management systeemejä. Ja noin. 2 kurssia siitä on viikkoon tehnyt, että mulla tulee korvista unohtunut SQL tällä hetkellä, että
Mut se on semmoinen, mikä ICT-insinööri pitää osata. Niin, mä oon nyt tää kesäaikana opiskellut itseksi aika paljon semmoisia taitoja, että katsonut ne työpaikka-ilmoituksista, että mitä tarvitaan, ja sitten vähän niin kuin ohjannut mielenkiintoa sinne suuntaan. Ja onhan se jotenkin niin laaja ala, että ei kaikkea voi kukaan osata, mutta mä oon nyt mennyt siihen data-analyysiin vähän enemmän. Ja toivottavasti siitä tulee joskus työ. Ja mitä muuta tuli mieleen? Niin, mulla on uusi työpaikka. Ensimmäinen työpaikka tällä uudella omalla alalla, joka liittyy tähän ohjelmointiin ja data-analyytikaan. Ja sitten tähän LLM, eli Large Language Models, eli keinoälyyn. Niin sain sen viime viikolla yhden haastattelun perusteella. Ja se on semmoinen alku, että ei se mikään niin pramea paikka ole, mutta yhdysvaltalainen yritys, semmoinen kuin Volga Partners. Ja ne ympäri maailmaa palkkaa etätyöntekijöitä analysoimaan näiden kielimallien tekemisiä, onko ne oikein, ja sitten minkälaisia kysymyksiä nämä käyttäjät tekee vaikka ChatGPT:lle tai sitten mun tapauksessa niin kuin Uber-appille, niin Uber Suomi-appille siis. Niin semmoinen, että se on ihan ok palkka niin kuin täällä Filippiineillä elämässä, ja sitten se on osa-aika kuitenkin. Mutta saa nyt nähdä, miten se käytännössä on. Siinä on pari muuta suomalaista tekemässä myös samoja hommia, että paljonko töitä itselle tulee siitä, että jos joku vaikka ehtii tehdä kaikki työt sen päivän aikana, niin onko mulle yhteen tunteen jäljellä sitten, että se on vain nähtäväksi tässä, mutta kyllä se ainakin sen takia, että saa CV:seen tämmöistä vähän niin kuin merkintää, että on ollut jo töissä ja sitten voi ehkä päästä vähän parempiin duuneihin sitten tulevaisuudessa. Niin se on hyvä, ja sitten suoraan pääsee johonkin yhdysvaltalaiseen yritykseen, niin se on ihan kiva meritti varmaan. Tai siellä olisi kiva olla töissä jonakin päivänä, tai vaikka etänäkin, en tiedä. Ihan sama mihin, että kunhan palkka-asema, että Filippiinillä pärjätään maailmalla, että sellaisia unelmia. Että tämä on semmoinen viimeinen rykäisy mun opiskelutaipaleilla, mitä opiskelu aikaisemmin, vaikka mitä, että musiikkia monta vuotta ja niin edespäin, mutta ja käyn pyörähtämässä monessa eri yliopistossa aikaisemmin, mutta en ole sitten kiinnostanut loppuun asti, mutta tämä on se viimeinen rykäisy, että tämä mua kiinnostaa oikeasti, että en paljon töitäkin tämän tutkinut eteen, että se on puolen vuoden aikana. Ja niin, semmoinen jännä homma, siellä on kännykkää sängyssä, niin että katselin vähän, että millä pääsyprosentilla tuolle Oulun AMKiin pääsi sisään niin kuin tänä vuonna, 2024 tammikuussa. Niin se oli 18% hakijoista pääsi sisään. Ja sitten mä katselin, että paljon oli Cambridgeja, Oxfordia, Harvardia, missä tietenkin kaikki olisi hienoa olla tämmöisessä Prestige-yliopistossa niin loistelijasta ja miljoonat valuu sisään, kun on siellä ollut tutkintoja. Niin, siellä oli alhaisemmat sisäänpääsyprosentit kuin Oulun ammattikorkeassa. Että tuolla Cambridgessa oli 21% hakijoista pääsi sisään, ja Oxfordissa oli 19%, ja sitten Harvardissa sitten oli 5%. Että sille Oulun ammattikorkeakouluun pääsi vain 18% hakijoista sisään. Että aika kyny meininki Pohjolassa, että ei siinä. Joo, enemmän tulee raippaa kuin palkintoa porkkana. Joo. Ja sitten mitä tulee muuta mieleen, niin tässä mä seuraavat edelliset kuukaudet puhunut aina, että kahden viikon päästä menen Palavanille ja kahden viikon päästä Palavanille, niin nyt mä lähden kahden viikon päästä Palavanille. Ja toivottavasti mun prätkä siellä on kunnossa, 4 kuukautta seisonut siinä vaiheessa siellä Pension Housein siinä sivustalla. Se on kyllä lukittu se portti ja kaikki, ettei siellä kukaan käy ikinä siinä paikassa, ja se on katettu se pyörä sinne. Mutta kyllä se vähän huoltoa kaipaa, että me irrotamme myös akussa niin napoja, että akku täytyy vähintäänkin ladata, ehkä jopa vaihtaa. Mutta sinne lähtee se perheen kanssa, että se on
15 päivä noin. Ja katsotaan, että kauan ollaan siellä ja sitten... Ja mitäs siellä? Siellä on samat meininki kuin aikaisemmin. Nyt siellä on niin paljon sähkökatkoja, että se vähän hirvittää näitä opiskelu- ja työhommia. Että tänäänkin oli niin kuin 12 tuntia sähköpotku koko Puerto Princesasta. On se tietenkin näitä paikkoja, missä on generaattori ja Starlink, niin se on, niin se voi olla, mutta ne on yleensä baareja eikä tämmöisiä työskentelyympäristöjä. Niin se on semmoinen miinus siellä iso, että se voi ihan lyhyeksikin se reissu, jos siellä ei ole toimivat fasiliteetit. Mutta prätkää täytyy käydä katsoa. Se on kuitenkin mun arvokkaan asia niin kuin esineenä, minkä mä omistan koko maailmassa. Niin sitä käytykää tsekkaa ja sitten jossain vaiheessa myös suunnitelmassa ostaa isompi moottoripyörä ja myyä tuo. Ehkä siitä saa joku parisataa tuhatta pesoa. Että siinä olisi hyvä käsiraha tai puolet jossakin isommasta pyörästä. Joku 650 olisi kiva. Tämä on 300 tämä CRF tällä hetkellä. Että mun kokoiselle äijälle pitäisi olla 650 vähintään isompikin. Niin se jarrutusmatkan takia, että onkohan se niin, että renkaan pinta-ala tiehen on kuitenkin sama tässä pyörässä kuin muissa, mutta niin, en tiedä, vaikuttaisi jarrutusmatkaa oikeastaan isompi pyörästä. Niin se vähän niin pidentävästi vaikuta. Kertokaa mulle, jos olette eri mieltä, mutta kuitenkin ajon mukavuuden takia pitäisi olla isompi pyörä. Joo. Mutta ei itse sen kummempaa. Uutta videota taas sitten ja kun tulee aihetta ja ei siinä. Kiitos katsomisesta ja seuraava kertaa. Moro!